No niin, haloita halloo. Toiminee kaikki niinku pitääkin. Kuvaa tulee, ääntä tulee, tukka hyvin, kello näkyy, kyllä. Homma toimii, peitto heiluu. Joo, tervetuloa kaikille vaan minunkin puolestani ja kiitoksia Leijonalle antoisasta Mikkihiiri-striimistä. Minä oon Huopatusu Tehras eli Huopissa, mä oon teidän hostina nytten, niin tässä seuraavat parisen tuntia. Pelaillen Etrian Odyssey 3, The Drowned Cityä. Eipä siinä. En tosiaan ole peliä aloittamassa alusta, koska pelin alku on äärimmäisen vaikea ja hidas. Ja kyllä, pelaan emulaattorilla, vaikka omistankin pelin ihan fyysisenä. Niin. Tässä emulaattorissa voi olla ihan niin tämmöstä niinku hienoista käpyä. Mutta se ei hirveästi pelikokemusta vaikeuta onneksi, niin mennään näillä sitten. Joo, elikkä siis. Pitäisikö mä vähän esitellä tätä videopeliä, että tässä nyt heti ensimmäisenä. Ensimmäisenä niin. Herätään täällä meidän majatalossa, jos tää söpö poika Aman toivottaa meidät aina tervetulleeksi. Ja touhovittauksia ruutu täynnä, kun niin ollaan hahmo nimetty touhohahmojen mukaan, niin. Niin, muita vaihtoehtoja ei ole, mutta. Joo, ollaan tosiaan tässä Armor Roadissa, joka on niin tämmönen meren keskellä oleva saari, kaupunki, johon seikkailijat tulee niin tutkiskelemaan tuommoista salaperäistä labyrinttiä, josta löytyy kaikenlaisia hirvityksiä ja aarteita ja yrittää sieltä etsiä mainittaa mammonaa. Tai mitähän meidän hahmoja olisi tämä, me Juugi. Gladiaattori, ja gladiaattori on tosiaan tämän pelin voimakkaan luokka, koska tämän pelin hahmotasapaino on vähän miten sattuu, sanotaan, että tää on niinku ei oo niinku mitään syytä olla käyttämättä tätä, että tää lyö helvetin kovaa, on aika kestävä, ja tällä on parhaat passiiviset taidot. Tää on tää meidän Jujuko Hoplitti, eli tankki, sen tehtävä on tehdä. En tehtävä vaan vähentää vahinkoa, mitä vartio ottaa, sillä paljon muuta tehdäkään. Tuo on tää Jukari Pukkaneeri, jonka tehtävä on myös lyödä kovaa, mutta eri tavalla kuin gladiaattori. Tois tää Patchouli, tai Paa yhtä kuin Jouli, niin kuin tässä nyt näkyy. Että niin, tää on periaatteessa musta maagi, mutta eri nimellä se käyttää jotakin tähtijuttuja. Heitä super supportti meirini Monk, parantaja, jolla on subclassina Princess, se niinku tekee buffeja, joka parantaa passiivisesti näin pähkinän kuoressa. Mutta eipä siinä. Mennään varmaan siihen suoraan sitten tohon olennaisimpaan, eli seikkailemaan tänne labyrinttiin. Ja on päässyt kolmanteen straattumiin eli alueeseen, joka on se kiintiö laavapaikka, mikä kaikissa noin kaikissa videopeleissä pitää olla, että alhaalla tosiaan näette tonneen kartan ja ylhäällä näkyy toi seikkailuruutu, ja tässä pelissä on tosiaan semmonen niin kiva erikoisuus, että tää kartta piirretään itse. Ja jos piirtää kartan huonosti, niin tyypillisesti on pulassa. Ja tässä nyt pitää vähän mennä ensin eteenpäin, ennen kuin päästään niin siihen, mihin viimeksi jäätiin. Ja tuossa yläruudun oikeassa alakulmassa näkyy yhtä tommonen pallura, joka muuttaa väriä, ja se kertoo sitten, että miten lähellä taistelua, että mitä punaisempi se on, ja nyt siellä taistelu sitten tulikin. Vastassamme on siis Stegosaurus ja Tappaja Muurahainen. Ja joo, toi niin. Tappaja Muurahainen todennäköisesti kutsuu kavereita ihan niin välittömästi, niin sille ei voida vielä oikein tehdä mitään, mutta katsotaanpa ihan, olisiko kaikkein taloudellisin tapa tällä
gladiaattorilla. Niin, niin. Kun tällä gladiaattorilla on surullisen pieni manapooli ja kalliit taidot, se on vähän se heikkous, niinku charge, että se niinku moninkertaistaa seuraavan hyökkäyksen voiman. Tankki tekee mitä aina se tekee, eli line guardi, koska näillä ei oo maagisia hyökkäyksiä, niin jollain tää fyysisellä suojausta. Toi yrittää sokaista ton stegosauruksen. Lähän toi oli heikko toi stegosaurus, eikö sulla jäälle? Supportti pistää ton Protect Orderin, eli vuoron lopussa aina parannetaan vähän HP:tä. No niin, Yugi on nyt konsentroitunut vahvaa hyökkäystä varten. Ne ei ihan hirveesti voi tehdä, kun nää on sen verran heikkoja vihollisia, ne ei tarvitse mitään guard ordereitakaan. Ja yllättäen Yugi lyö ohi, koska se käyttää tosiaan nuijia, ja nuijilla on kohtalaisen huono tarkkuus. Ja seuraava arvottava peli onkin toi Sid Meierin Civilization 4. Joo. Kuuleman mukaan hienoja pelejä, muuta mä en niistä tiedäkään. Mutta joo joo. Olisiko vaikka tommoista binääri ukkosta laitetaan tähän, kun tuli 4 vihollista kerralla, niin pelissä toi buffaaminen on kans mielenkiintoista, että niin ne kestää, ne buffitaan tietyn määrän vuoroja, mutta niitä voi stackata, että ne kestää useamman vuoron. Ja niin, se voi maksimissaan olla niin 9 vuoroa, mitä voi kerralla olla. Se on stegosaurus itse asiassa kaikille elementeille heikko, kun tuolla Patcholilla on semmonen passiivinen taito, että he tekee enemmän vahinkoa, kun se osuu heikkouteen. No joo, jos ne vaikka menis autobattlelle, sitten nää viimeiset viholliset. Tässä pelissä on kyllä niinku todella niinku roimia nää erot näillä hahmoluokilla, että jos se on fyysisesti heikko tommonen taikuri niinku Patchouli, niin ei se todellakaan tee vahinkoa tuolla perushyökkäyksillä, etenkään takarivistä. Se tekee tota yhtä tai kahta vahinkoa sillä välin, kun noin mörsterit tekee kirjaimellisesti melkein 100 kertaa enemmän vahinkoa. Sitten meillä on vastassa luola-elefantti. Se voi olla kohtalaisen hurja, mutta jokin se oli heikko, oliko se sähköllä muistaakseni. Ja tottakai noin luola-elefantit on muutenkin voimakkaita, niin tottakai niiden juttu on sitten se, että ne vielä vähentää partyn defensejä. Mutta onneksi Yugi lyö suorastaan ihanan kovaa, niin ei ollut elefantistakaan aivan hirveästi vastasta. Ei mitään hätää, kyllä me kohta päästään siihen, niin tekemään jotakin uuttakin progressia.
korpuskerta taisteluita tosi paljon. Mutta tämä on tätä videopeli. Ei hirveästi voi mitään RNG:lle, ja koska viholliset on aina voimakkaita. Niin. Pitää vaan ottaa tosissaan ja käyttää näitä resursseja. Ja se on aina parempi vaihtoehto. Pyrkiä lopettamaan taistelun nopeasti, kun niin alkaa jyystämään jollakin perushyökkäyksillä. Siitä vasta ei tulekaan mitään. Päästiinkin tähän suoranaiseen ihanuuteen, eli tämmösiin laavan yli vieviin lauttoihin. Tää on vielä yksinkertaista, mutta sitten alkaa tulemaan pusleja, että pitää jossakin huoneen toisella puolella viedä tommonen lautta oikeaan kohtaan ja sitten kävellä sinne huoneen toiselle puolelle ja viedä sitten mennä sille sitten jonnekin aivan toiseen suuntaan, että tulee olemaan hauskoja aikoja. Preemptivä ätäkki, no. Sittenhän me lyödään tota Flame Lizardia aivan helvetin kovaa. Rattlen osuutsit, no joo. Voisin mennä autopätilöllä, mutta niin siinä on vaan se juttu, että kun nämä tämä autopätilö ei ymmärrä mitään tuosta Focus Fireista, niin se vaan alkaa tasaisesti hakkaamaan noita vihollisia. Tämä on nyt tämmöstä niinku JRPG-taistelua, että mitä stereotyyppisesti niin ihmiset näkee, että tehdään vain sitä perushyökkäystä ja ei siinä ole mitään strategiaa. No, eipä se nyt hirveästi. En tiedä mitä mä niin sanoa, mutta niin. Toivottavasti heikkoja vihollisia, niin jopa kehtas tehdä sellaista. Mutta nyt aletaan päästä tähän niin pelin Meat and Bonesiin, eli kartan piirtämiseen, kun aletaan olla kartoittamattomalla alueella. Eli katsotaan varmana, että niinku mitä missäkin suunnassa on, tarkistetaan kaikki seinät, onko niissä salareittejä, ja varmistetaan, että mihin suuntaan oikein katsoo, että piirtää noin seinät oikealla tavalla. Tää on raskasta, mutta on tässä niinku aivan ehdottomasti se oma charminsa, että se saa tai oikeemmin pitää piirtää se oma kartta. Ei, kartta ei piirrä itsestään, se on nimenomaan päinvastoin, että se pitää piirtää itse, se pitää piirtää hyvin. Koska jos tekee virheitä karttaan, niin se menee vähän vaikeaksi sitten navigoida. Miten mä nyt sanoisin? Navigoida takaisin sinne, missä on jo ollut, että no joo, ruudut värittyy itsekseen. Se, että niinku se mihin kävelee, niin muuttuu tommoiksi siniseksi, että ei tarvitse niitä sentään erikseen värittää. Thank you.
Ahaa, toi Flame Lizardin Fumes isku osuu nähtävästi ainoastaan yhteen rivien. No, Antifire nyt kuitenkin. Taas vaan vedetään fladariin ihan normaalisti näitä. Tää on kyllä... On tämä elämää, kun niin just ja justiin päästiin vasta uudelle alueelle, niin alkaa... Manat olla lopussa. Joo, no... Noin se aika lailla menee justiin, että... Yläkuvassa seikkaillaan ja alakuvassa sitten... Piirtää sitä karttaa sen mukaan, että miten etenee ja mitä näkee tässä, niin yläruudussa ja näin edespäin homma etenee ja joo. Ajan sitten se on kans juttu, että aina pelin lopussa näytetään, että niin, minkälaisia karttoja on piirtänyt, että näkee sitten, että miten ylpeä voi olla tuotoksista. Tyypillisesti yleensä viimeistään pelin loppupäässä alkaa vähän laiskistuminen iskeä tämän kartan piirtämisen suhteen ja on vähän niin ja näin. Joo, tarkka saa olla ja kannattaa kyllä ottaa aikansa ton kartan piirtämisen kanssa. Tää on justin se ominaisuus, mikä tekee tän ylipäätäisen vaikeustason lisäksi näistä peleistä vähän semmonen, että näin välttämättä ole ihan kaikille. Mutta siitäkin huolimatta suosittelen näitä Etrian-yhdyssijöitä kaikille, koska nää on suunnilleen parasta, mitä JRPGt niinku tarjoaa. Niin, sitten löydettiin se aina kaikkein paras juttu näissä niin luolastoissa, eli oikoreitti. Nää avautuu ainoastaan toiselta puolelta, mutta ne muuttuu kaksisuuntaisiksi sitten, kun niin ne on kerran avannut. Joonipus, eli mä voisin päätellä, että toi jollakin tavalla tekee sleepiä tämä tulisen näköinen vesinokkaeläin. Unipäpä. No se on aika lailla justiin se. Oho. Harvemmin noin äkkiä kuoriutuu noi lohikäärmeen pennut, mutta nyt kävi näin. Pitääkö sitten yrittää tappaa toi nopeasti, koska... Se voi pahimmillaan kutsua äitilohikäärmeen paikalle ja sitten ollaan pulassa etenkin näillä manoilla. Aha, okei. Se kutsukin saman tien äitilohikäärmeen, että... Mutta joo, pakenemme taistelusta. Tuon kanssa mä en todellakaan ei ala vittuilemaan, että... Joo, siis noi on niinku... Noi äitilohikäärmeet on sellaisia vihollisia, jotka tunnetaan nimellä FOE. Eli... Mä en muista todellakaan, mikä se oli.
nössä. Mä vaan haluan elää. Mutta joo, niin tuollainen FOE, japaniksi on Field on Enemy, ja sitten niin näissä käännöksissä on joku Formidado oppuniksi, joku mikä lie jotkin latinalta kuulostavaa, niin ne on semmosia pomonveroisia vihollisia, jotka tyypillisesti näkyy kartalla, mutta jossakin erikoistapauksessa ne voi tulla muutenkin, niin kuin tossa esimerkiksi toi pikkulahjakärmi kutsuu sellaisen. Että joo, löydettiin oikoreitti, niin kävestäänpä tämän meidän myös erittäin söpön, niin kaupanpitäjän juttusilla ja myydään nämä. Mitä nyt saatiinkaan näistä vihollisista, ja tämä on se juttu, millä rahaa ansaitaan. Eli vihollisista saadaan ruumiinosia ja ne sitten myydään, ja niistä saadaan justiin tällä tavalla sitten uusia varusteita ja rahaa. Mitäs uutta meillä sitten auki? Se oli mantteli. Se on cloth armori, niin se on... Joo, no ihan... Patcho oli ainoa, joka käyttää cloth armoria, niin se on huonompi kuin mitä sillä on, niin... Turhaa on, mutta entä sitten keihäs? Okei, okay, periaatteessa mä voisin vaihtaa tän aseen, mutta kun siinä on vaan se juttu, että kun tällä tankilla varsin tyypillisesti ei hyökkäillä hirveesti, niin parempi on sitten antaa joku niin ase, mikä antaa sille esimerkiksi manaa tai defensejä tai... Mitä se nyt sitten antaakaan? Ei jatkuun sekään. Niin, Arianne Threadit, ne on elintärkeitä tavaroita. Niillä vaan semmoisen kun käyttää, niin pääsee välittömästi luolastosta kaupunkiin, niin ei tarvitse sitten kävellä takaisin. Ja mä oon pari kertaa sen virheen tehnyt, että mä oon joutunut kävelemään luolastosta takaisin niin kuin about tämmöisillä manoilla, että ei ole enää yhtään jäljellä. Ja joutunut pakenemaan aikaista taistelusta ja ottanut turpaan, ja mä en halua tehdä sitä virhettä enää uudelleen. No joo, kävästään nukkumassa taas majatalossa ja ollaan taas valmiina seuraaviin seikkailuihin, kunhan vaan tallennetaan. Tai mitä muuta tosiaan, voisi vähän sitä kaupunkiakin esitellä, että olisi tosiaan tää Butterfly Bistro, jonka emäntänä on tämä Missy, jolla on erittäin suuret ja ihanat silmät. Ja joka puhuu hassusti. No, what are you staring at? Oh, it's my necklace, right? Silmät, joo. Mutta joo, täältä sitten saadaan näitä niinku questeja ja täällä myös raportoidaan questit ja... Että pitäis tosiaan löytää monsterboneja ja obsidiaania ja mennä vähän muurahaisia tappamaan ja pitää vähän raportoida Monstrous Codexia, mutta niin mä en mitään näistä voi tällä hetkellä ainakaan tehdä, niin... Se jäi sitten johonkin aikaa. Joo, Explorers Guild. Täältä tosiaan niin... Täällä se tiimi niinku tehdään, että niinku voi rekisteröidä justiin, että on... No, ihan sama vaikka... Olkoon vaikka toistaiseksi nimi Jorma, ja täältä sitten voi valita, että niin... Porukka heräs, kun tuli puhe munkeista. Kyllä. No joo, täältä sitten valitaan, että... Minkä niin haluaa, että prinssi tai gladiaattori tai hoplite tai... On
nämä hahmoluokat. Että... Tässä on niinku varmaan kaikki hahmoluokat hyviä, mutta niin... Paitsi Wildling. Tää on valitettava fakta tämän pelin, niin... Hahmoluokista, että jokut vaan on nyt aivan suoraan sanottuna huonoja. Wildling on niinku yksi niistä. Ninjakaan ei mikään mahdottoman hyvä ole. Sillä on jotenkin tommosia gimmikki-juttuja, mikä on kyllä helvetin voimakkaita, mutta se on semmonen gimmikki-hahmo. Ja farmari on sitten niinku... No, sanotaanko, että jos nämä... nämä... varsinaiset seikkailijat ja taistelijat on niinku tämän aivot ja lihakset, niin... Farmarit on sitten niin tämä selkäranka, koska Matti, Teppo, Seppo, Maikki ja Raisa, ne on mun farmarit ja ne menee hakemaan niin näitä harvinaisia juttuja, esineitä tai vastaavia resursseja tuolta niin labyrintistä ja niillä tehdään sitä rahaa, jolla ostellaan sitten nuo varusteet sun muut. Älkää aliarvioiko farmareiden kuolettavaa voimaa. Vaikka se onkin vähän epäsuora. Mutta joo, sitten. Inverport. Tämä on tämän pelin tämä... sanotaan vaihtoehtoinen kartta. Että... mä voisin oikeastaan niin lähteä, että... No, tässä on Sail the Seas on the Jorma, eli niin. Olen nimennyt laivani Jormaksi ja... Jorma kyntää merta suorastaan majesteetillisesti, eli... Tällä sitten niinku... voi vaikka käydä kalastamassa ja niin. Ettei sitten uusia kaupunkeja, että kaikki ne on tommoset enemmän punaisella merkityt on sitten kaikki niin tommosia niinku kaupunkeja, mitä mä oon löytänyt, ja niistä saa niinku uusia resursseja, millä pääsee sitten paremmin sitten näitä meriä tutkiskelemaan ja näin päin pois. Että mä nyt tällä hetkellä voi aivan hirveästi tehdä täällä merillä, koska niin tarvittiin virityksiä mun laivaan ja se vaatii sitä, että mun pitää mennä toi seuraava luolasto läpi. Että kun niin esimerkiksi tuolla alhaalla on tommonen violetti ympyrä, missä on kolmio, niin se on tommonen meriosvolaiva ja se ei päästä mua ohi. Tarvittiin kanuunan siihen. Oikealla näkyy riuttoja, joten ylipääsee ainoastaan niinku kestävämmällä laivalla ja... Ja... Vasemmalla... Et sen muista, mitä vasemmalla on. Joku estä siellä nyt kuitenkin oli, muistaakseni tommosia... kovemman luokan merivirtoja, mikä niin... sitten omasta puolestaan estää näitä etenemisiä tiettyihin suuntiin. Täällä olisi tämmöisiä merivirtoja, mitkä vie mukanaan ja on tommosia... Joo, no... pyörteitä, jotka palauttaa kaupunkiin ja... Laiva myös vähän otti damagea siinä, niin... Mutta joo, toistaiseksi merillä ei voi tehdä hirveästi, ja sitten on tämmösiä sequesteja, mitä avautuu. Avautuu, kun löytää noita uusia kaupunkeja, niin... Hyvin pitkälti tässä on semmosia, että niin... taistellaan tommosia pomoja vastaan. Niin, NPC-kavereiden kanssa, että tyypillisesti on niinku ensimmäisessä on yksi NPC-kaveri, seuraavassa on kaksi ja viimeisessä on kolme, että niinku... Ja koska partyyn mahtuu ainoastaan 5 kerrallaan, niin sitten pitää uhrata niitä omia partyn jäseniä ja miettiä, että minkä haluaa sitten, niin...
mitä haluaa siihen ottaa. Että ne on aavistuksen haastavia. Sitten on tämä senaatti, jossa muori ottaa vastaan ja niin täältä saadaan nämä niinku pääasialliset tehtävät. Että tällä hetkellä semmoista ei muistaakseni ole, koska pitäisi vain enemmänkin seikkailla. Eipä siinä, joo. Nyt ollaan suunnilleen esitelty, mitä kaupungissa voi tehdä, niin sitten eteenpäin sanoi mummo senaatissa ja katsotaan, että mitä hirvittäviä salaisuuksia täältä labyrintistä löytyy. Ja mitä viimeksi tarinassa on tosiaan tapahtunut on sellaista, että tuolla seuraavassa kerroksessa, missä nyt mennään, niin siellä on tämmönen selviää, että on tämmösiä niinku ihmiskala-hybridejä, jotka jotka tunnetaan nimellä Deep Ones. Ja niitten kuningasta käytiin moikkaamassa ja se sitten puhui jotenkin mystisiä, että syvemmältä löydät ja suuret salaisuudet ja bla bla bla, jotenkin sellaista, niin. Jos olette yhtään noihin H.P. Lovecraftin teoksiin tutustunut, niin Deep Ones, eli syväläiset saattaa olla, niin tommonen kohtalaisen tuttu käsite. Ja kyllä, ne on aika suora viittaus myös näihin Lovecraftin juttuihin tässä. Tullaan näkemään niitä enemmänkin ja muita samassa hengessä olevia juttuja. Ja justiin tämän kerroksen keskellä se niiden syväläisten kuningas on vangittuna. Tuolla, keskihuoneessa, mikä ei ole ihan täysin kartoitettu, kun siellä ei hirveän kauaa vietitte. Olisi vähän niin kuin ehkä mahdollisesti tavoitteena saada tämä luolosta tämän striimin aikana suoritettua, mutta mä veikkaan, että se on vähän jää fantasian puolelle, koska saatatte pystyä päättelemään tämän edistymisen puolesta, että peli on raskas ja peli on vaikea. Eteneminen on hidasta. Se vaan on elämän fakta tässä. Joo, sitten vähän. Au. Juukin löi kyllä jukaria aika helvetin kovaa, koska paniikki. Nää on tämmösiä ihania vihollisia aina nää sienet, kun ne aiheuttaa näitä statusefektejä. Ja statusefektit tässä pelissä on oikeasti todella vaarallisia. Poisoni voi hyvinkin viedä puolet HP:stä yhdellä vuorolla ja paralyysi vaan estää toimimasta kokonaan ja blindi taitaa puolittaa ton tarkkuuden tai enemmänkin. Ja statusefekti toimii myös pomoihin ja niitä myös kannattaa käyttää niihin, koska kukapa ei haluaisi vaarallisia pomoja heikentää. Kun tää puskee näitä taisteluita, ne on aivan hirvittäviä määriä. Joo, on kyllä tommonen asetta hurjemman näköinen elefanttikin. Se myös on astetta hurjempi, koska sillä on kaikkien defensejä laskeva isku ja sitten sillä on tommonen kaikkiin osuva voimakas fyysinen iskoneen. Näitä kannattaa kyllä kunnioittaa ja yrittää ottaa henki pois niin nopeasti kuin mahdollista. Spämmitään vähän Jargainia, kyllä. Totta kai juuki löi ohi.
Juuki, miksi suhun voi ikinä luottaa? Ei vaan, jos hän on täällä kännissä. Ups, sitä keikkaa laitoa parannusta väärään riviin, koska en muistanut tätä ominaisuutta, että toi muistaa noi edellisen vuoron inputit, niin. Mutta katastrofeja onneksi tapahtunut. Juuki ei kiinnosta. No ei, se on aina kännissä, vaan lyö ohi ja taistelee niinku keskiverto irlantilainen 4 aamuyöstä. No joo, taas melkein ollaan päästy kartoittamattomalle alueelle. Jännä. Joskus hyvin harvoin noi vihollisetkin osaa niinku, tai ne vaan käyttää defendiä ja sille ei varsinaisesti ole mitään hirveän hyvää syytä. Ne vaan päättää, että nyt en halua kuolla. Mikä on kyllä sinänsä ihan tommonen järkeen käypä. Tulee näin tämmösiä kurjia pikkutyttöjä vastaan, niin sietääkin vetäytyä kuorensa. Koko tiimini koostuu naispuolisista henkilöistä, koska tykkää söpöhtytytöistä. Noniin, onkos täällä sitten jotain? No jotakin täällä on, mutta find 3 evenly spaced holes in the ground. Onko se niin viisasta tuntemattomiin reikiin työntää käsiään? Noniin. En tiedä, voiko näitä kaikkia kokeilla vai voiko vain yhtä, mutta oikea on aina oikea. Ah, no, jokainen löysi peruna. Keskellä tulivuorta löytyy vaan perunareijästä. Tää on. Ja sitten jukari. Vanha ahnimus vaan niinku söi perunan itsekseen eikä. No, se oli vaan tommonen eventti, että joo. Jukari vaan ahneti perunan itselleen, vaikka esimerkiksi Yugi olisi voinut sitten käyttää paremmin, kun sulla oli pieni manapuuli. Mutta mitä voi? Jukari tekee Jukarin juttuja. Uuniperuna, että soosit päällä. Soos! Niin kuin Akuma sanoo.
kyllähän tämän niinku tulivuorenkin voisi käsittää ihan tommoseksi isoksi uuniksi. Niin miksepä täältä sitten perunatakin löytyisi? Tullaan sekin paikka tutkittua sitten vihdoin. Mitä kauheuksia... Kauheuksia tutkimattomia täältä oikein löytyy sitten. Jahas. Hahmo ilmestyy eteeni. Ah, se oli... Se olet... sinä. Kujura, sehän se oli. Senaatti ja Kujura tiesi, että tiesi aina kaiken, mitä on meneillään. Ja prinsessa on kaiken keskuudessa. Ja sankarit on tosiaan mun killan nimi. Se oli ensimmäisestä pelistä lähtien, se on pysynyt aina samana. Go to Armor Road, listen to Princess at the Senatus. Okei, pitää vaan palata senatukselle, että Kujura päästää ohi. No okei sitten. Mulkku. Mutta nyt tosiaan, tässä pelissä tosiaan on useampi loppu, niin mä katson ihan nopeasti, että vaikuttiko tämä siihen loppuun, koska tässä on hyvin helppo ryssiä. Katsotaanpas. Okei, eli tähän on semmonen juttu, että... Tähän on semmonen juttu tosiaan, että niin tässä pitää... Ensin luvata yhdelle henkilölle pitää toi Deep City salaisuutena, että se antaa jonkun tavaran, ja sitten niin... Eli se Deep City tosiaan on semmonen hyvin syvällä maan sisässä oleva kaupunki, jossa on tommosia niinku robotti-ihmisiä. En tiedä, onko ne ihmisiä, mutta robotteja nyt kuitenkin. Niin. Ja sitten niin pitää kans... Saadakseen toisen ending-tavaran, niin pitää sitten valehdella tai niinku rikkoa lupauksensa ja kertoa sitä Deep Cityn olemassaolosta. Niin. Jotakin tällaista. Sitten myyskennellään. Kenen? Ostetaan noin. Ja nyt. Tai no, tallennetaan nyt ensin. Haluaisin nimenomaan sen true endingin, koska niin. No, se avaa kokonaisen luolaston, mikä on kyllä niinku todellinen helvetti, mutta mä haluan sen silti.
Oho. Prinsessa tuli paikalle. Nyt kun tiedetään se hidden history, niin... Tai kun kohta tiedetään, että mitä Armoroadissa on tapahtunut. Joo. Armoroadilla oli suoleja jumalan nimeltä Yggdrasil. Se oli. Älykäs olento. Puu vaati suojelua ja sitten ne viholliset oli näitä Deep Oneja nähtävästi. Okei, no tää on joku salaperäinen kalamityö, mutta se olikin niin. Se olikin tarkoituksenmukainen, että upotettiin osa tästä kaupungista tonne syvälle. Okei, tässä, niin kuin, tässä voi valita, että niin, onko tämän Armor Roadin vai Deep Cityn puolella, mutta niin. Tässä voi myös valita kolmannen vaihtoehdon. Katsotaanpas key items. Vielä mulla ei oo mitään noita... Tuossa endingissä puhutaan. Alright, nyt mä oon täysin kartalla siitä, että mitä mun pitää tehdä. Tehdä tuon endingin eteen. Tän vaan takaisin tänne ja venkäämme taas samaa reittiä. Samaa reittiä alaspäin. Mä oon joskus päässyt jopa ilman taistelua tonne, mutta nytkään ei ole se päivä. Hyvä musiikki tässä, kyllä, koska säveltäjänä on Yuzo Koshiro, joka on mestarillinen säveltäjä suorastaan.
Jahas, nyt onkin aika kertoa ominaisuudesta. Jos katsotaan tonne niin kartanne vähän keskeltä, niin oikealla näkyy tommonen keltainen tai kultainen symboli, niin se on tommonen niin spesiaalivihollinen niin Basaran, joka on vähän semmonen niinku tavallaan tämän pelin Metal Slime, mutta ei kuitenkaan. Se vaatii hyvin tommosia spesifisiä juttuja, että on niinku oikeasti kunnolla hyötyä sen tappamisesta ja oikein farmaamisesta, niin ne on ärsyttäviä saada kiinni ja mulla ei ole hyvää tiimiä niiden tappamiseen, niin taitaa sitten jäädä ihan omaan arvoonsa toi. Ja kuulin niistä FOEista niinku tossa aiemmin puhetta, niin nuo tosiaan ruudulla näkyvät violetit nuolet on justiin niitä, että ne on no, kartalla näkyviä vihollisia, jotka on äärimmäisen voimakkaita. Pomon tasoisia noin suunnilleen, niin. Ne kaikki niinku käyttäytyy eri tavalla, että esimerkiksi noi kyseiset vaan niinku pysyy paikallaan ja sitten niinku menee taisteluun, niin sitten ne agrottaa ja alkaa sitten vuoro kerrallaan, tai niinku sanotaan, että ruutu per vuoro alkaa sitten lähestymään. Ja jos ne pääsee lähelle, niin sitten ne tulee kans taisteluun mukaan ja sitten ollaankin pulassa. Sitten ei oo kenelläkään kivaa. Kyllä tykkää tosta systeemistä, että on niinku sekä random battle ja sitten on tommosia niinku esteen muodossa olevia vihollisia. Ja sitten kun päästään niinku suunnilleen tämän luolaston niin loppupäähän, niin sitten. Alkaa olla aika tappaa noita noita FOEitäkin sitten. Niin niistä farmataan kaikki parhaat tavarat, mitä saa, ja todennäköisesti muutama leveli, niin sitten voidaan pärjätä sille pomolle. Tässä pelisarjassa kyllä noi pomotaistelut on oikeasti hurjia. Etenkin alkupäässä niinku manapoolit on aika pieniä, niin noi. Pomo sitten menee semmoiseksi, että loppupäätaistelusta mennään perushyökkäyksillä ja toivoen, että se pomo kuolee ennen kuin itse kuolee. Se onneksi tilanne kuitenkin muuttuu vähän armollisemmaksi sen mukaan, mitä pidemmälle pelissä pääsee, että niin. Hahmoni sitten on manapuuli, jopa. No niin, Kujura, päästähän meidät eteenpäin. Hetkinen, mä kuuntelin niitä. Mitä kun menee sen Deep Cityin sitten? Onko vaan tyhmä? Deep Cityssä. Nähdään sekin paikka. Täälläkin on tämmönen uusi söpöläinen pitämässä tätä niin majataloa ja täällä on sitten ton niin Armor Roadin kaupanpitäjän sisko niin pitämässä tätä kauppaa.
pitääkö sitten mun puhua... No joo, mun pitää nähtävästi puhua tälle syvälle kunkulle. They understand nothing. Ei niitä syväläisiä niin vaan voiteta. I charge you with stopping this mad plan. Okei, olisiko sitten niin takaisin Armor Roadiin. Ah, okei, mä sainkin toisen questin tehtyä. Piti vaan puhua tolle muorille. Joo. No, päästään näkemään, ohon. Päästään näkemään missyä välillä. Noin. Joo, tähän on nyt aika huonosti tullut esille toi Mission kummallinen englanti, mutta tässä sentään tuli, että keep up the good working. Jukari Pacioli ja Meirini saa sitten tason. Loistavaa. Nyt päästään näkemään tätäkin, että tosiaan nämä hahmot saa yhden taitopisteen per taso. Sen voi sitten laittaa näihin, no, taitoihin. Se on armoton systeemi, että kun tähän on niinku 10 pistettä menee... No se 5 tai 10 pistettä menee siihen, että niinku voi maksimoida taidon. Ja koska taitoja saa pelin aikana sen 99, niin se on hyvin rajoitettu, että mitä oikeasti kannattaa ottaa. Tämä on tämä subclass-systeemi, että voi... Hahmoluokka voi ottaa toisen hahmoluokan taitoja vapaasti, paitsi niin ottaa signatuuritaitoa, mikä on sitten niin... Esimerkiksi tällä Pukkanerilla on tämä Tricksteri, eli se parantaa manaa, kun se käyttää taitoja. Mutta joo, sitten... No... Todennäköisesti tämä Chargen frushaaminen on se kaikkein paras juttu, mitä voin tehdä tällä, että... Tää lyö sitä kovempaa ja edullisemmin. Mikähän se... Muistaakseni maksimitasolla tämä Charge antoi 320% lisää vahinkoa seuraavalla vuorolla, eli se on... Se on paljon. Sitten... Joo. Patsiolin tehtävä tulee olemaan semmonen, että koska sillä on gladiaattori subclassina, niin se tekee ton Chargen, ja koska toi Chargen niin voimistaa ton meteorin voimaa, koska se on niinku fyysinen, niin tulee tekemään hillitöntä vahinkoa. Mä oon nähtävästi vähän kehittänyt, miten sattuu näitä, että katsotaanpa. No joo, mä oisin rushata tuo meteoria itseasiassa ensin, ja se vaatii ton horoskoopi level 5, niin tuosta. Niin, ja sit tosiaan tämä... Tää on niinku munkki pääklassiltaan tämä Meirini, mutta sen pääasialliset taidot tulee olemaan tuolla prinsessalta, eli se... buffaa ja... sitä rataa. Ja koska sillä on toi...
Protectorderi, eli käytännössä Regen, niin se on mun pääasiallinen parannuksen lähde niin 99% ajasta. Mutta nyt kun mä oon ton Protectorderin, niin joo, Attack Order. Tän pääasialliset jutut tulee olemaan se, että spämmii Protect Orderia, Attack Orderia ja Guard Orderia. Ja niin. Siinä se. Tää on supportti. Tää on huvittavaa kyllä tosiaan, että miten toi Gladiaattori on pelin paras luokka, kun tämä on niinku Gladiaattori, jolla on niin toi Zodiacki subclassina, sitten niin on tämä Vulcanier, jolla on Gladiaattori subclassina, sitten on Zodiac, jolla on Gladiaattori subclassina. ei vaan voi mennä vikaan sillä, se on pelin paras luokka. No niin, mitäs tähän mun pitää tehdä, kun tää on tää ei anna niinku missioita ja en mä nyt niinku tyypillisesti vaikeita on niinku edetä nämä pelit muuten kuin sen ihan niinku ylipäätään sen vaikeustason takia, mutta no. Olisiko nyt sitten aika, että kujura päästää ohi? No, että veri käy suihkussa. No, ei muuta kuin nautiskele olosta se. Sieltäkin on verellä vähän käydä suihkuttelemassa, kun ollaan näin kuumissa paikoissa seikkailemassa. Tai no, sehän on oletusarvoista, että toi tekee niin tuon. Withering Glarein heti alussa, niin sehän tehdään sitten niin sillä tavalla, että jopa jujuko hyökkää välillä. Tämä on ennen kuulumatonta, että tankki hyökkäisi, mutta joskus voi näinkin käydä. Wow. Se melkein teki vahinkoa. Jaha, siitä tuli Konfuse, eli Konfuse on todennäköisesti niinku kuolettavimpia näitä satusefektejä, että siinä vaan menettää kaiken kontrollin hahmosta. Se hyökkää satunnaisiin kohteisiin ja ei voi väistää mitään. Eli sen kun saa vaikka pomoon, niin pomo on sitten aika lailla avuton. Tossa niin. Speedruneissa justiin niin kuin tällä Gladiaattorilla on toi Crushing Blow, mikä voi aiheuttaa konfusionin, niin pyritään saamaan tohon niin pelin toiseen isoon pomoon se konfusioni justiin, ja sitten se onkin helppo nakki. Kataan vähän piruttaa. Saisiko Pincushionilla jopa enemmän kuin yhden? Yhden iskun kuitenkin loppujen lopuksi. Toi Jukarin pääasiallinen homma tulee olemaan se, että se käyttää Pincushionia aina. Koska niin. Tulla. Toi Pincushion on semmonen isku, että se tekee 1-2 osumaa ja maksimitasolla 1-3 osumaa. Ja niin. Sen vahinko sitten niinku paranee ton hahmon agilityn mukaan, ja Buccaneerilla on sitten kaikista luokista korkein agility, niin se tulee tekemään paljon vahinkoa sillä.
juu, kyllä juju kolki pikkuhiljaa noin tasot lähenee, että jos sitten taas menis vähän tää seikkailu helpommaksi, kun niin mitä mä nyt muistelen, niin levelit tekee todella paljon tässä pelissä. Haaput vahvistuu ihan huomattavasti jokaisella levelillä. No niin, Kujura, haluatko se nyt päästää? Ah, kato, se on. Giveawayissa olisi Dread Out. Se vähän, mitä mä tuossa jossakin kauhumaratonissa pelasin, niin erittäin hieno peli. Pitäis pelata se loppuunkin asti joskus. Aha, yhtäkkiä musiikin muuttuminen dramaattisemmaksi. You have met with the representatives from both cities and learned much from each faction. The time has come to accept the mission of the side you feel is just and lend them your strength. Defeat the gatekeeper tai protect the gatekeeper. Että joo. No, joo. Pusselet on hämäriä. Se on kyllä vähän semmonen, että God dang it. Ja nyt mä en enää ole täysin kuustella siitä, että miten niin noi endingit meni, niin mä tarkistan asian. No joo, sillä ei tosiaan ole väliä, että kumman kaupungin kanssa. Kumman kaupungin kanssa niinku tekee yhteistyötä, mutta mä valitsen Armor Roadin, koska niin se avaa paremman hahmoluokan. Että niin. Mä haluaisin kyllä näyttää sen Yggdroid-hahmoluokan, mutta niin. Mutta kyllä mä avaan tuon Shogunin kuitenkin. The Gatekeeper. Tarvitaanko sitten Keymaster siihen, kun niin, että sen saa voitettua. Ghostbusters-viittaus. No joo, sitten vielä kerran, niin. Nyt ollaan tehtävä hyväksytty ja Kujura saatu pois tieltä ja levelikin paukkuu ihan kohta, niin. Tää on nyt tunnin verran pelattu ja etenemistä ei niin kuin ihan hirveesti ole huomattavissa, mutta niin. Se on näillä peleillä aina tämmöstä. Hidasta, mutta palkitsevaa. Se voi niinku aika lailla laittaa semmoisen pähkinän kuoreen.
No joo, karttaa tosiaan jonkin verran. Jonkin verran hitaa, mutta joo, se on se 25 plus 5 kerrosta, niin... Hetkinen, tässä peissä taisi olla itse asiassa vähän vähemmän kerroksia, että jossakin startumissa saattoi olla 4 kerrosta vaan, että... Katsotaanpa itse asiassa se olis... No joo, pelkästään kun mä oon tosiaan niin... Mä oon kolmannessa stratumissa ja mä oon niinku 9. kerroksessa, niin ei nää ollu nähtävästi kuin 3. Ei. 4 kerroksen stratumeita, niin... No joo, joka ennen kerros on niinku semmonen seikkailu, koska tässä pitää aina kävellä, niin... Kävellä takaisin ja sitten nämä manan parannustavaratkaan ei todellakaan ole mitään itsestäänselvyyksiä, niin tämä on tällaista. Binary Thunderin mun piti heittää sitten. Meillä on vähän Protect Orderiakin, että saadaan parannettua. No joo, kieltämättä toi tommonen niinku putkimainen kulmikas, niin... Ruutu on siis hyvin samanlainen kuin se yksi näytön säästäjä, missä se niin... Taisi kerätä justiin tommosia mitä liian palloja nuo onkaan ja... Aina kääntyi väärinpäin se näytön säästäjä. Se oli kyllä... Muistan, kun junnuna se oli hyvinkin siistiä ja katsottavaa. Aha, kohtaa koko party kyllä niinku... Paniikissa, että joo, paitkaamme taistelusta, toi meni vähän vattumaiseksi. Onneksi ne oli sen verran matalatasoisia vihollisia omiin hahmoihin verrattuna, että niin pääsi aika helposti karkuun. Aina mä unohdan, että kumpi murhainen sen oikein olikaan, mikä kutsui noita kavereita. Merillä on jopa yllättävän kovaa. Teki jopa 8 vahinkoa. Tosi kyllä jännä semmonen, kun noilla munkeilla on valkoisen maagin statuksesta huolimatta tommosia niin melee-lyöntejä ja niinku käyttää tätä light armoria, ne on kohtalaisen tankkeja niinku tommoiksi kästereiksi, mutta ei niitä vaan kannata käyttää tommosia lähitaistelijoina, kun on niin paljon parempia vaihtoehtoja, niinku gladiaattori.
Juurikin oltiin pääsemässä uuteen ruutuun, niin kuinka ollakaan. Taistelu. Kyllähän toi olisi heikko. Kyllä on tulta. Se. Aha. Lohikärme puppeli sieltä. Sieltä saman tien heräs, niin... Jos se nyt vaikka ei kutsuisi sitä, niin... Noin. Ei tullut lohikärmeitä paikalle. Antama koulukiusaajille fladari. Ja noin, julkisaa tason. Kyllä kiitos. Mitäpäs julkille haluttaisiin? Ai niin, onko tuo singularity? Singularity on maksimoitu, eli toisin sanoen damage increases when attacking on enemy's elemental weakness. Muistaakseni se antoi 50% enemmän vahinkoa, jos hyökkää tohon niin heikkouteen ja muutenkin, kun no totta kai heikkoudet, niin antaisi tällaisia lisävahinkoa tässä pelissä muutenkin, niin. Se on varmaan noin kaksinkertaista vahinkoa, mutta ei sitten tekee, kun se lyö heikkouteen ja se on huono. Että mitä todennäköisemmin mä tuun kans ton Ice Masterin maksimoimaan, koska tän tehtävä on lyödä aivan helvetin kovaa tällä niin freezing blowilla. Että niin, tässä pelisarjassa on hyvin kaunista kyllä nämä niinku tupla-elementti jutut, että niin, jos vaikka tämä vaikka tekee niinku tota tylppää vahinkoa ja jäätä, niin se sitten tekee vahinkoa sen mukaan, millä vihollinen on niinku heikompi. Eli jos vihollinen vaikka niinku resistoi jäätä, mutta ei blanttia, niin se sitten tekee blanttin mukaan vahinkoa, ja se on helvetin hyvä systeemi. Kartan piirtämistä, vihdoin. Ja heti ollaan umpikujassa, niin hetkinen se muuten on. Joo. Kannattaa aina tutkia jokainen seinä, koska löytyy oikoreitti tulevaisuuden varalle. Umpikujakin voi olla yllättävän hyödyllinen. Ed86, tervetuloa vaan kattelemaan kuumaa seikkailua. Tuli vuoressa. Vaikka peli onkin hyvin meriteemainen, niin tällä hetkellä ollaan aika tulisissa tunnelmissa. Kyllä, mitä mä oon päätellyt, niin maratoni on lähtenyt hyvin käyntiin, että niin ei oo hirveästi ollut mitään ainakaan vakavia teknisiä probleemia. Se juuri ennen ovea taistelu. Fuzzled, niin voidaan vapaasti hyökätä näin. Nahas vai the dung on salaiset. Salaiset House of the Dead statsit. Statsit, stratsit.
että onko niissä jotakin strätsejä muuta kuin että ammu päähän. Pojat, se laittoo armbindin koko ajan kahdesta expasta kiinni, jäi leveli. Kuinkas muutenkaan? Se on ihan sama, että mikä vihollinen olisi, vaikka heikoin vihollinen, mikä pelistä löytyy, niin leveli tulee. Semmonen strätsi, että ampuu kaikki. Huhhuh. Eikö toi oo vähän turhan tommonen taktinen veto? No niin, nyt on sitä parasta taas. Kartoitetaan niin, että on nämä foet tuossa ympärillä kuumottelemassa ja toivotaan, että ei jouduta taisteluja noin hyökkää päälle sitten. Tätä taistelu alkaa uhkaavasti jo himotella. Joo, tuollaisia karvapalloja ne on. Söpöjä, mutta kuolettavia. Tää on vielä sen verran old schooli Eternoidus se, että noi foet näkyy tommosina karvapalloina vaan, että nelosesta eteenpäin niin sitten oikeesti näkyy sen näköisenä, mitä ne on kartalla noi foet. Melkein tein virheen kartan piirtämisessä. Ymmärrän yhtikäs mitään tästä pelistä, mitä mä pelaan. No, tää on varsin tämmönen hyvin old schooli, niin dungeon crawler JRPG. Old schooli on myös vaikeustasossa aika vahvasti esillä, että niin. Seikkaillaan luolastossa, pitää piirtää oma karttansa, mikä on tuossa alaruudussa, kun tää on DS-peli, ja sitten taistellaan vaan välillä vuoropohjaisesti vihollisia vastaan, että ei siinä nyt hirveesti sen kummempaa oo, että jotakin tarinan tynkeäkin jossakin on, ja sanotaan tämmönen simppeli peli paperilla. Ah, toi oli heikko sähkölle toi. Ho! Noniin, nyt kun oli toi maksimoitu singularity, niin juuki kyllä löi aika siitanan kovaa. Nättä ja animetytyjen varustuksia. No, kyllähän tässä niitäkin on. Joo, Oukalla sitten lepo ennen työtä meinaa kutsua, että ei muuta kuin onnea työyöhön ja kiitos kun tulit katsomaan. Ja Jujuko saa taas on, se olis sitten. Joo, Bunshin sillä on paljon, mutta se ei tarvittekaan.
No eipä siinä. Se on varmaan... Blind Guardi on melkein maksimoitu. Tätä Antifieria, se on nyt ainakin ajankohtainen, kun ollaan tulisissa... tulisissa ympäristöissä. Ja sitten... paitsi että... ennen kuin mennään mihinkään laavalautailemaan, niin tuosta avataan toi oikoreitti. Kartta on nyt jopa edennyt jonkin verran, herra jumala. Kaikkea sitä näkee. Mana on vielä kohtalaisesti. Joo, edetän vielä pikkusen. Se on taas näitä kuuluisia viimeisiä sanoja, että pikkusen vielä edetään ja sitten lähdetään, että kun sitten tulee se ambushi vihollisilta ja lähtee pikkutytöltä henkiveeksi. Näyttää vähän neuroottiselta, kun mä niin aina katson kummallakin puolelle, niin kun mä siirryn yhden ruudun, mutta tässä pelissä on niin paljon salaseiniä, mitä ei näy mitenkään, niin ne vaan pitää tutkia nämä kaikki seinät. Sitten... Freezing Flowia ja Antifieria ja... sokastaan toi ja... No ei se nyt sokastunut se vihollinen, mutta... näin käy joskus. Ah, Juuki tekee vahinkoa. Se on kyllä niinku... se on nyt saavuttanut sen... täydellisen singulariteetin, niin... mä oon varsin tyytyväinen sen suoritukseen. Aha! Molemmista ohi. Miten? Patchouli. Iskikö sulle se astmakohtaus taas, vai mitä se oikein on? Aloit yskimään, niin meni salamat ohi. Vielä yksi taistelu, niin sitten vois lähteä taas poikkeamaan kaupungissa. Hetkinen, ylöspäin. Tämä vie. Tässä löytyy entistä parempi oikoreitti. Kiitos. Nautin tästä. En muistanutkaan tämmösen olemassaoloa. Poiketaan kaupungissa. Niin kuin kaikessa, lepo on myös tärkeää.
Jahas, mikä se novelli sinne chattiin ilmestyi. Tuossa on kans palaveria konttorille. Kuuluu Game Over Blast-peliohjelma muun TV:tä. Okei, semmoiset haastattelut, kyllä. Joo, muistankin, että niin. Hetkinen, Game Over mä en muista, mutta Blasti mä muistan kyllä niin. Noista peliohjelmista. En muista. Hetkinen, muistanko mä tallentaa? Siellä on tahallaan vaan yritetään double dipata. Oho, nyt näyttää siltä, että saatetaan päästä seuraavaan kerrokseen ilman taistelua. Yeah, boy! Tämä siis on mahdollista. Schmelefantti on ilmestynyt. Juki, nyt vähän sitä viinaa. Joskus voisit oikeesti osuakin. Olispa vovhelia. No, kyllä se vovhelikin on ihan ok, että... Merinilta melkein vovheloitui henki pois, mutta onneksi vaan melkein. Taas elefantti. Montako elefanttia? Tai no, tehdäänpä vaan Crushing Blow esimerkiksi kuin yhden mana enemmän kuin toi Charge. No jaa, ei se on parempi yrittää vaan sokaista toi. Tai saada jokin status-effekti. Että minulle rakastan tota niin ominaisuutta, että... on tämmösiä niinku erilaisia prioriteetteja näillä niin näillä iskuilla, että esimerkiksi toi attack orderi niin se toimi vuorolla niinku huomattavasti aikaisemmin kuin mikään muu. Ja se nähtävästi toi osui yllättävän hyvin, vaikka se oli blindi. Babar selvästi ne huijaa. Babarilta on henki pois. Mä en tiedä, että onko Babarista tullut jotakin tämmösiä niin rebootteja tai jotain, mutta kuka on niin vanha, että muistaa Babarin? Joo, Babar on nimenomaan norsu. Se oli jokin lastenohjelma.
Joo, ei oo Barbababa. Vaikka sekin on kyllä niinku... aika vanha juttu kyllä kieltämättä. Voihan muurahaiset, ei oo pakko olla noin ärsyttäviä. Sitten vaan eteenpäin. Kohti tuntematonta. Ja sen yli. Ja ensimmäinen lohikäärme jo kuoriutui. Tämä ei ole bueno. Aha, okei. Okay. Sitten kun ajattelin vähän niinku koko partyn nukuttaa ja että pääsee nää lohikäärmeet. Lohikäärmet kuoriutumaan, että ei, tähän en enää ryhdy. Voitte haistaa kukkaseen ja mennä ihan itteen. Find a thin rock jutting out. Okei, okay, tää on taas jotakin questi juttuja. Stone. Merkitään karttaan varmuuden vuoksi, että tietää suunnilleen mikä se on, ja sitten niin... kun jossain vaiheessa mahdollisesti selviää, että joku haluaa löytää jotakin kaiverrettuja kiviä lavaluolista, niin sitten ollaan ainakin tiedossa, että missä osa niistä on. Olis taas laava surffailua. Eihän tämä vie. Okei. Okay. Mitenkä mä merkitsin noin jotenkin järkevästi noin laavasurffailukohdat, että toi seinä voi olla vähän hämmentävä tossa, että tehdään vaikka tuommotti. No, karttaa muokataan sen mukaan mitä on tarvetta, että... kärpästi täällä, kun tää on nähtävästi umpikuja. Olisikohan tämän tarkoitus vähän tommonen, että hei, tuolla on portaat, mutta miten sinne päästään? Vähän uusia näkymiä uusiin paikkoihin. Katsotaan puskea tämmösiä vähän pahempia vihollisia on isommissa joukoissa. Binary Thunderia ja sitten... noin. Meidän on vähän tommonen, että... what is my purpose?
You spam Protect Order. Oh my god. Joo, juuki, taitaa niinku about laakista tappaa noin Flame Lynxit, että... Hän on strong. Mutta mitä mä muuta voisikin odottaa tuolta pelin voimakkaammalta luokalta. Töykeää suorastaan. Joku nukkuminen. Jaha, no, tää ei ollut mitään. Siinä tapauksessa menkäämme takaisinpäin, paitsi että... Ei, disregard everything, kyllä se niin. Ajattelin, että pitäisikö tuossa niinku siirtää tommonen surffausalusta niin toiseen paikkaan, että pääsee jostakin toisesta paikasta vähän eri tavalla, mutta ei. Olin väärässä niinku aina elämässäni. Täällä on jotakin. No, siellä on portaat. Ne nekin vie ylöspäin. Minne ne oikein vie? Ahaa, siellä olisi taas jonkinlainen poikoreti tarjolla. Minä pidän tästä. Jos toi vesinokkailee, niin vaikka niin. No niin, nukuttaisiin koko tiimiä ja sitten niin... Saataisiin nopeasti nämä lohikäärme munat tai poikaset, riippuu mitä niistä nyt tulee, niin... Hengiltä. Joskus näillä menee monta vuoroa ennen kuin ne herää ja... Toisinaan se on tyyli ensimmäisellä vuorolla. Jes, Pacholi löi sen heikkoutta. Se teki yhden vahingon. Pacholi on se... narukädet. Yksi. No justiin se. Ahaa, se oli heikko silleen. Miksei mitään tapahtunut. Sitten olisi taas fueja ihan huomattava määrä. Mitä vanha huone? Hetkinen. Mitäs samaa huonetta? Toi yksi. Olisiko näissä joku laavavirtaista erottamassa näitä? Täällä on nähtävästi tommonen kultainen pallo taas, mitä mä en lähde jahtaamaan.
kartoitan tuonne aavistuksen perstuntumalla, ettei nyt tarvitse kaikkialle kävellä. Tai noin perstuntumalla, kun minä katson aika tarkasti, mitä mä kartoitan, mutta... Ja noin jo kävellään joka kohtaan, koska taistelu alkaa lähestyä ja täällä on foe, joka agrottaa. Agrottaa, kun joutuu taisteluun. Olis noin. Nyt... No joo, kyllä se ihan hyvin on kartoitettu se. Selväsinkö mä tonne seuraavalle oikoreitille? Mä näkyhin tämän mahdolliseksi mahdollisuudeksi. Jahas. Lava Beast. Se tuli preemptivä ätäkin, niin katsotaanpa sitten, että mitä... Mitä kivaa voidaan näitä tehdä? Niin, tosiaan. Tais muistaakseni olla niin, että jos nää tappaa niiden heikkoudella, niin saa huomattavasti huonompaa... ...luuttia. Tuolla Crushing Blowin ja sitten... Old Star ja sitten... Yritetään vähän taktikoida. Oho, kyllä, ne on hyvin heikkoja jäällä. Antifire sitten siitä. Joo, lights out to it. Tehdään tohon. Istaria. Laitanko se antifiren? Kyllä. Muistelin, että näillä on erittäin voimakkaita tulitaikoja. Fireball. Okei, okay, no se ei ollut erittäin voimakas, mutta haluan pelata varman päällä. No joo, perussyökkäyksillä varmaan menee tämä sitten. Oikein sitten niin tullutkaan mitään erikoisempaa, että pitäisikö ne itse tappaa sillä jäällä tai ainakin yrittää, koska toi oli niinku... Toi oli säälittävää. Ja kello on varttia vaille, että olisiko toi Zuhneliini pikkuhiljaa valmiina, eikö se ollut kuitenkin seuraavana, kyllä. Sorja olis luvassa. Suhna, räpäytä kahdesta, jos olet paikalla. Joo, ei tosiaan täyttynyt ihan se. Mahdollinen tavoite tälle streamille, että mä menisin tämän luolaston läpi, koska mä sain 3/4 yhdestä kerroksesta tutkittua 2 tunnissa. Jee! Yeah. Myönnettäköön, että mun eteneminen ei ollut kaikkein optimaalisinta nopeutta, mutta
Mä tykkään pelata näissä peleissä varmaan päälle, koska kuolema tulee nopeasti ja yllättää, jos niin liian joloksi ryhtyy. Noin. Oikoritti löydetty. Ehti vielä pikasen reissun tehdä ennen Tsuhnan vuoroa. Digital Executor, kyllä se on nimenomaan vain sillä verukkeella, että Atlus on nykyään Segan tytäryhtiö. Ei niinku, tällä ei niinku mitään muuta tekemistä taida Segan kanssa olla, mutta paskavammainen tekosyy, niin. Pelata Etriania maratonissa. Otan minkä tahansa verukkeen tämän asian kannalla. Josko noin nyt pelataan kuitenkin siihen asti, että Tsuhna ilmoittaa olemassaolostaan. En varsinaisesti pahastukaan tästä. Onneksi tässä voi tallentaa. En muista tallensinko kaupungissa. Preemptive attack. No, sittenhän vedetään Fladderiin. No joo, toi on niinku just se fakta, että Atlus on nyt aika kytköksissä Segaan, niin helpottaa pelien valittamista aika huomattavasti, koska Atluksella on helvetin hyviä pelejä. Pirun killerantit. Ei oo pakko kutsua niitä kavereita. Ne joo, kun sä oot nimenomaan noin julkaisia, niin se sitten jollain tavalla kytköksissä Segaan, niin toimii. No joo, olisiko tää viimeinen nyt menisi ihan auto-attackilla.
Oli niin perustaistelu, että mä en tiedä oikein miten kommentoida sitä, että kaikessa hiljaisuudessa vaan vei hengen pois vihollisilta. Niinku mikäkin psykopaatti. Game Heroes. Joo, toi peli niinku, ja toi nimi jotakin kelloja soittaa, mutta mä en sitten sen kummemmin tiedä tosta yhtään mitään. Nimi on ainakin aika omalaatuinen. Vantuhna, oliko hyvät päiväunet? Sopivasti saatiin tähän vuoron loppuun uusi materiaalikin tuolta viholliselta. Ja noin. Noin kolme neljäsosaa saatiin kartoitettua yhdestä uudesta kerroksesta 2 tunnissa. Se oli tuottoisa ja antelias sessio tämän pelin mittapuulla. Ei olisiko sitä vaan puffais itse takaisin kaupunkiin ja pyssy, sitä mä en tule ikinä käyttämään. Kypärä, se on hyvä. Tallennettu on. Kello on kohta 5:00. Mikäs Tsuhnan valmiustila on? Loppukaneetteja yritän heittää tähän, että joo, pitää vielä hoitaa tärkeät asiat ennen vuoron alkua, että joo. Tuoda noin. Eipä siinä, mun vuoro on lopuillaan ja kiitoksia kaikille katsojille ja mä toivon, että niin. Edes joku saa mahdollisen inspiraation pelata näitä Etrian Odyssey-pelejä tämän perusteella. Kunhan vaan ei pelkää vähän raskasta ja vaikeaa peliä, niin sitten kaikki pitäisi olla ihan hyvin. Laitetaan vielä niinku viimeiseksi näyksi tämä erittäin kaunis baarinpitäjä. Ja mä saatan alkaa striimaamaan aktiivisemmin tämän maratonin myötä tai sitten en, mutta mä striimaan säännöllisesti.
Joo, kiitos kaikille. Mä luovutan vuoronit suhdalle, että ei muuta kuin äärettömän hyvää loppumaratonia vaan munkin puolesta. Se on Mortonki.